Te olette saaneet nyt vatsan ravittua ja olette valmiina kesäiseen esitykseen, mitä me ollaan rytmirinkiläisten tässä valmisteltu taas tähän teidän juhlaan. Koko talvi. Kyllä. Näkyy varmaan silmäpusseista. Mutta nyt se on käsillä tää hetki. Me odotetaan sieltä vielä tätä meidän yhtä tähteä tänne lavalle ja sitten tuttuun. Hän pukusuojasta arkana katsoi, nyt ettei toiset vain huomanneet ois. Hän pukusuojasta arkana katsoi, ei millään tohtinut astua pois. 2, 3, kerro syy myös toisille. Hän oli pikku bikinissä juuri sellaisessa, missä veden neidot on yleensäkin. Ei pikku bikinistä ole paljon tinkimistä, on alku siinäkin kiusallisin. Ja 5, 6, sitten seuraa vaihe uusi. Hän alta huopansa vilkuili taakseen, sen kuinka kauniimmin taitella vois. Hän alta huopansa vilkuili taakseen ja tuli rannalle suojasta pois. 2, 3, kerro kuinka jatkui se. Hän oli pikku bikinissä juuri sellaisessa, missä uiman rannalla toisetkin on. Jos pikku bikinistä olekaan ei tinkimistä, on huopa uidessa kai tarpeeton. Ja 5, 6, loppuikos jo neuvokkuus? Hän veden helmasta arkana katsoo, ei nousta uskalla uimasta pois. Kun kovin kauan vain arkana katsoo, niin siniseksi kai muuttua pois. 2, 3, miksei tule rannalle? Hän pikku bikinissä muotilumuksessa, missä joka linja on O sekä A. Ei pikku bikinistä sinne päivittelemistä, ei siksi vedessä palella saa. Pukusuojasta siis huovan alta rannalle. Rannalta taas päästään uimaan, niin voi käydä, usko se.